Loviisassa on maailman parhaat naapurit. Rannikkokaupunki, kulttuuri, lähellä Helsinkiä ja ihanat ihmiset. Eli meri ja veneily. Täällä on tosi hyvät harrastusmahdollisuudet. Koska täällä on niin mahtavat paikat meloo. Motocross-rata lähellä. C'è tanta cultura, arte e artisti ed è una bellissima città. Stresslös miljö. Loviisassa on lyhyt matka joka puolelle. Täällä on tuttavallista asiakaspalvelua, kun on pienyrittäjiä paljon. No, 1000 tuskan kahvila. Anneli ja Annelin talo. Ja saarista tietenkin. Kappelipuisto. Eiks täällä on nastaa? Loviisaan on helppo rakastua.